Heipä hei kaikille katsojille. Täällä pelailee Johannes tästä, ei pelaile. Täällä unboxailee Johannes tästä. Ja tänään me unboxataan, kun mun synttärit nyt tänään oli, niin mä toin tämmösen Wii U:n synttärilahjaksi. Ja no, niin unboxataan nyt se, kun viime unboxaus viitosta on niin kauan. Ja meillä on tietenkin sakset vielä täällä. Okei, ja sitten täällä on. Mikäs tää on? Jokin laturikait. Jop. Laturi. Mikäköhän tää? Tää on niinku se joku adapteri. Tää on näkään koodit siihen Splatooniin, mikä siinä tulee, ja siinä näyttäisi olevan se konsoli. Ja siellä on jotain johtajia vielä. Eli tässä on niinku Wii U-konsoli. Mitenpä se on? Siinä on, lukee Wii U. Mitäs täällä vielä on? Ahaa, täällä on tää ohjain. Tai gamepad. Tähän pysyväksi tulee se johto. Kai se onkin tähän tulee. Nyt tää on mukavan tuntunut, vaikka tää on tämmönen iso. Täällä on nää R ja RZ ja tatit ja AV9, Start Selectit, TV Poweri, home ja mikrofonikin näyttäisi olevan tossa. Jupp. Ja sitten täällä on jotain näitä. Tiedetään, että jotain näyttää. Tää on... Onks tää jotain gamepadille? Näköjään tää on tälle gamepadille tämmönen pilke. Tää on varmaan joku latausasema. Tää on se standi. Tää on se joku. Tää on tämmönen. Pistetään siihen telkkarin päällä. 5 kieli semmonen. Tapis 5. Ja... Tää. Maataan tää konsoli. Standi juttu. Eli näitä on 2 täällä. Ja... No. Sen enempää näistä oleva. Eli meille tuli tää kausti johtoja ja juttuja ja niin. Siinä näyttäisi olevan ne, mitä meille tässä tuli mukana joku tommonen tehty myös. Joo, ei näkään tarvitsettu saksia. Ja no, siinä taisi olla... Aivan se kaadu. Niin, siinä taisi olla se unboxi. Ja no, tää on mun toinen Wiin, niinku... Ei kun Nintendo on tommonen tavispöytäkonsoli tai mikä toi on. Niin, koska mulla on ollut vaan Game Boy Advanced
Nintendo DS Lite, joka tässä nyt on, mä en löytänyt Game Boy Advance ja Wii, joka on tuolla kytkettynä mun telkkariin. Eli siinä oli sitten tää video. Jos piditte, jättäkää tykkäystä ja sanokaa, haluatteko nähdä ehkä Splatoonia toi Mario Kart 8 tai jotain muuta Wii U-peliä mun kanavalla. Nähdään sitten ensi videossa. Heipä hei!